No niin, hyvää iltaa sinne iltaansa avaaville, jokaiselle säädylle kunnonkin miekkosille. Tai miekkosille ja tytöille ja pojille tietysti, ketkä tätä videota nyt sitten katsastaa. Mä oon miettinyt, että onko akkua tähän HP255G3-malliin. Mä löysin jonkun tuolta Dataronikin sivulta johonkin tähän tämmöiseen, oliko se nyt HP255G6-malliin, oli 2590 akku. Mutta mä laitoin sinne tiedustelua sinne, niin kuin Dataronikkiin, se on niin kuin Rio vastapäätä, että löytyykö heille akkua tähän, vai onko tämä sitten jotenkin vanhempi malli, kun se itse asiassa se niin kuin HP255G6-malli. Sehän on numeroltaan niin kuin, tavallaan niin kuin, isompi niin kuin malli, että tietysti se voisi olla niin kuin vanhempi. Mä en tiedä, mutta mä laitoin nyt sinne sähköpostia, tuossa yritin soittaa 7 jälkeen. Mutta sinne on ollut niin paljon ihmisiä nyt soittamassa varmaan ihan siis huoltoon kirjauksia ja tämmöisiä niin kuin huoltoon niin kuin viemisiä ja niin kuin tämmöisiä. Niin henkilökunta on ollut siinä sen puoli tuntia niin kiireisiä, että he ei ole ehtinyt vastata puhelimeen. Mutta mä katsoin netistä, että se pitäisi olla kello 7 asti auki. Mutta siellä on ollut niin kiireistä niillä henkilökunnalla, että ei ne ole ehtinyt vastata puhelimeen. Ja on se ymmärrettävää, että he kerkii vastata, kun siellä on niin paljon sitä ruuhkaa, kun ihmiset on varmaan vienyt sinne koneita yöksi sitten, että ne huomenna kirjaavat niitä sitten korjauksiin. Ja ihmiset ovat sieltä kyselleet varausia ja tämmöisiä, niin ymmärtää sen tietysti. Mutta huomenna mun on sieltä välittömästi saatava joku kiinni, koska mun pitää kysyä, että löytyykö tähän HP255G3-malliin niin kuin sitä akkua, ja jos löytyy, niin minkä hintaisena. Ei se, niin kuin, ne akuhinnat tietysti, se riippuu se niin kuin akun hintamallista ja siitä myös, että minkälainen akku ja mihin malliin. Kaikkiin niin kuin malleihin on eri hintaiset akut, se on niin kuin liikekohtainen se hinta. Eli sanotaan vielä, akkumallikohtainen, eli se riippuu siitä, minkälaisen akun ostaa. Jokaisen malliin on erilainen hinta. Ja sitten se on tavallaan niin, että liikekohtaisesti jokainen liike menettelee akkujen hinnoissa erilaisia hintoja. Suomen akut, Akku-S ja tämä PC, niin kuin ATK-klinikka, niin he määrittelee itse nämä hintansa. Ja sitten on itse asiassa myöskin toi Dataronikki, niin kaikilla on eri hintansa akuille. Niin mä nyt laitoin sähköpostia sinne, he vastaa huomenna, kun he ovat niin kuin auki sitten. Se oli 7 asti auki, mutta mä en sieltä kyllä enää tänään saanut vastausta, että he varmaan aamulla sitten lukevat sähköpostit, kun heille on se, niin kuin heidän se niin kuin service niin kuin numero, se niin kuin sähköposti, on heidän sen Dataronikin niin kuin asiakaspalvelun. Niin sieltä vastataan kyllä mulle sit huomenna, kun he ovat auki taas, että minkä hintasta heillä on akkua. Mutta mä sanoisin suoraan, että niin kuin ei ne tänään kato, ja siinä on ollut niin kiireistä, kun on illalla kirjannut laitteita huoltoon, jos on ollut jotain niin kuin akkukyselyitä, tuotekyselyitä, niin kuin tämmöisiä, niin tää on ilta aina siitä niin kuin 7:00–7:00 voi olla niin raskasta kautta kiireistä aikaa, että ei sieltä Dataronikilta välttämättä keritä vastaamaan. Mutta he vastaa huomenna kyllä, kun mä laitoin 2 sähköpostia sinne. Ensimmäisessä oli, että olisiko akkua niin kuin tämmöiseen HP255-koneeseen, mutta mä unohdin siihen laittaa sen mallin, mikä se oli, niin mä sitten laitoin niin kuin jälkikäteen. Ensimmäisessä oli näin siinä viestissä ja luki, että paljonko se akku mahtaa maksaa siihen. Ja sitten mä laitoin niin kuin toisen viestin sinne, missä niin kuin lukee, että onko teillä akkua HP255-koneeseen ja malli oli G3, niin kuin HP255-kone, niin he katsovat nyt sitten tarkistaa, että onko sitä tukkurilta saatavilla, kun se menee tuolta niin kuin tukkurin kautta, eli tukkuri toimittaa heille tuotteet, niin he selvittää siellä tukkurin kautta sitten, että onko niillä akkuja, ja jos löytyy, että minkä hintasta heillä niin kuin on tavallaan se tukkurin toimittama akku. Mutta jos se on kallis se akku, niin en mä sitten osta sitä, että sitten mä menen tällä akulla. Tässä ei tämä akku lataannut tällä hetkellä ollenkaan, mutta en mä osta sitä akkua, jos se menee kauhean niin kuin tiukille. Ja Akku-S:ssä olisi ollut 59 €, mutta mun pitää nyt vielä miettiä, että mä varmaan ostan sen sitten helmikuun rahoista, koska nyt vaan on tärkeää, että saadaan se pelireissu toteutettua. Me lähdemme tällaiselle pelimatkalle Nokialle, niin se ei ole nyt oikein tähdellistä varmaan se akunosto, koska mun täytyy taata, että mulla on rahaa sinne pelireissuun. Ellen mä olisi tälle pelimatkalle lähtenyt, että mä olisin sanonut, että ei kiitos.
niin sit mä olisin sen akun voinut ostaa, mutta mulle ei 100, kun 59 miinustetaan, niin ei paljon jää rahaa. Ja mun täytyy silleen katsoa sitten, no en tiedä jääkö mulle rahaa, mutta mun täytyy nyt laskea kohta laskimella, kun se tästä Huawei niin kuin Y5 niin kuin löytyy. Niin täytyy laskea, että paljon mulle jää, jos mä sen akun ostan ja otan 20 sivuun, niin kuin sinne säästöön tietysti, kun nyt sieltä säästökuoresta on lainattu 20, niin totta kai sinne pitää palautua se 20. Kun siellä pitää tämän 15 niin kun tilinoston jälkeen olla 200. Nyt siellä on sitten alle 200, kun siellä on se 180. Niin täytyy se niin laittaa sinne. Niin nyt mä teen laskut ja niin ynnään, että onko mulla sitä akkua niin tästä rahasta vielä varaa ostaa. Mutta tosiaan on se pelireissukin aika, ja me käydään Tuuloksessa syömässä ja me mennään sitten tonne Nokialle. Mä en ole siinä USA-areenassa käynyt koskaan. Mulle sanoi yksi mun ystävä, että se on Hartwall-areenaakin isompi. Eli se on oikeasti siis ihan varmaan sit jättikokoinen areena. Ja se on nimittäin semmoinen pelireissu, että siitä tulee unohtumaton. Sinne lähtee Huttusen Tomi ja Pekka. Huttunen lähtee siis ihan siitäkin syystä sinne, että kun Pekka ei aja näitä talon autoja, Pekka ei suostu ajaa näitä isoja pakuja, niin Tomi kun on ainut, joka niin kuin ajaa täältä meidän talosta näitä pakuautoja, eli näitä tila-autoja, mitkä on niin kuin Kiveriössä, Olkkarissa on paku, niin se on tällä tavalla että kun Tomi on ainut, jolla on niin kuin se, että se on ainut tavallaan, joka suostuu ajamaan näitä pakuja, niin sitten tavallaan niin kuin justiinsa niin kuin sitten niin lähdetään. Ja sitten tavallaan se täytyy se yksi ohjaaja olla, koska hän on ainut, joka niitä pakuja ajaa. Mutta toivotan kaikille hyvää yötä, makeita unia. Mulla on tässä Primeos 2.1.364 mä aion kokeilla tätä. Että jos tämä vaikka nyt menisikin sitten mulle, että on Android 11 pohjautuen, mutta tässä koneessa pitäisi tietysti, tai niinku muistaakseni tässä koneessa toimii Android niin levykuvat, niin käyttöjärjestelmät niin 64-bittisellä, mutta pitää kokeilla se vielä, mutta hyvää yötä, kukeile!